ollaan nyt rapussa. Me odotetaan taksia. Me ollaan tilattu se. Ja seuraavaksi me lähdetään lentokentälle. Ollaanko me menossa? Väsyttääkö? Vähän. Mitä se siitä? Kello 4:26. Me ollaan Ruotsissa, Stockholmissa. Me oltiin ostaa eväitä, pähkinöitä ja vettä. Ja me maksetaan seuraava lentoa. Monet meidän seuraava lento lähtee? 10. Kauan sen aika? 3 tuntia. Mutta me ollaan tällä lentokentällä ja otetaan seuraavaa lentoa ja sitten taas mennään. Ihmisiä takana. Me ollaan menossa kohti mihin? Belgradia. Niin. Nyt alkaa sitä vähän aurinko. Me ollaan nyt tosiaankin Belgradissa. Seuraava stoppi on Skopje. No niin. Tällä oli viimeinen lento, joka kestää tunnin. Kaikki lennot itse asiassa meni ihan hyvin. Koska me nukuttiin edellinen lento, se kesti, oliko se melkein 4 tuntia? 2,5 tuntia. No. Anyway. Nyt jatketaan matkaa. Ja kohta ollaan perillä. Pitäis tarvittaa evästä, mutta ei oo.
Meillä oli kännykässä GPS ja 2% jäi akkua ja löydettiin just perille. Eli meillä kävi siis ihan sika hyvä tuuri. Ja tosiaan tää Kreikka näyttää nyt tältä aika ränsistynyttä, mutta ihan fine. Vai mitä? Joo, ja lähdetään nämä laukut tonne hotelliin ja Sitten lähdetään vähän etsiä kattelemaan. ravintolaa. Me ollaan hotellin katolla nyt ja tänne ei saisi tulla, mutta hotellihenkilökunta antoi ystävällisesti luvan tulla tänne nopeasti, niin kuvataan vähän tää kaupunkia tässä ennen kuin tulee pimeetä. Yllättävän ränsistyneen näköinen tää kaupunki Niin kyllä on. on kaiken kaikkiaan. Niin on.